Hyvää huomenta. Kommentoitteko joku ääneen, niin tiedän, että ääni kuuluu. Hyvin kuuluu. Mainiota. Tervetuloa Efi-striimiin. Erittäin harmillista, että ei päästä näkemään kasvokkain. Mutta tässä maailman tilanteessa niin järjestämme Efi Morningin nyt Efi-striiminä ja mahtavaa, että olette kaikki päässeet tänne paikalle mukaan. Ruudulla pitäisi tällä hetkellä näkyä päivän sisältö. Mulla on ensin tämmöinen lyhyt avaus yleisesti kansalaiskehittämisestä ja sen jälkeen Microsoftilta Vesku kertoo Power Platformista enemmän ja sen jälkeen meidän Aino sitten näyttää vielä muutaman PowerApps-demon. Katson tuolla keskustelua. Eli teillä pitäisi oikeassa reunassa näkyä mahdollisuus osallistua keskusteluun. Voitte missä tahansa vaiheessa tätä sessiota niin heittää sinne kommenttia. Lisäksi siellä on kysymykset-osio. Voitte laittaa kysymyksiä, niin vastaillaan niihin sitten sopivissa hetkissä, taikka jos ne on sellaisia kysymyksiä, että haluatte vastauksen jälkikäteen, niin totta kai sellaisetkin onnistuu. Mutta lähdetään liikkeelle. Mä oon siis Kai Lyyttinen, yksi Efimon perustajista. Vedän meillä meidän ERP-liiketoimintaa, Microsoft. Tuotteisiin platformi, millä me rakennamme ratkaisuja. Ja jos yleisesti Efimasta tähän alkuun, me ollaan asiakkaidemme toiminnanohjauksen ja taloushallinnon kumppani. Rakennetaan yhdessä asiakkaiden kanssa sopivia ratkaisuja näille alueille. Ollaan täysin suomalainen yritys. Meillä on toimistot Helsingissä ja Tampereella ja lisäksi sitten etäpiste tuolla Austin, mutta vähän taloushallintoa, eli ostolaskujen käsittelyratkaisumme Duopin Pohjois-Amerikan myynti- ja toimituskonttori on siellä. Suurin osa asiakkaista on keskisuuria ja suuria organisaatioita hyvin eri toimialoilta. Se, miksi tässä on digisydän keskellä, niin me nähdään, että jokainen organisaatio tarvitsee digisydämen, joka on semmoinen piste, joka kasaa tietotavara ja rahavirrat yhteen ja sitä kautta yritystä pystytään johtamaan tai sen avulla. Vielä vähän lukuja Efimasta suhtuotta. Maaliskuussa 2009 aloitettiin toiminta. Henkilöstö on tällä hetkellä aika tasan 200. Taitaa olla 201, ja liikevaihtokin jonkun verran tietysti kasvanut sitten tuosta edellisestä tilikaudesta. Yksityisessä omistuksessa edelleen, ja osallistuttu muutama kerta Great Place to Work-kisaan, ja sitten erinäköisiä muita plakaateja. Ennen kuin mennään varsinaisesti tuonne asiaan, niin minulla olisi pari kysymystä, johon toivon, että vastaatte. Ensimmäinen kysymys on tässä, ja mäpäs laitan sen tuolta teille vastattavaksi. Jos en nyt pysty sitä laittamaan, pystytkö Christian julkaisemaan tämän kyselyn? Kuuletko Christian minua ja pääsetkö käsiksi kyselyihin? Joo, pieni hetki, toi jostain syystä on jumissa toi
kysely. Mä laitan sinne uuden kysymyksen, niin saadaan se ilmoille. Yes. Hyvä. Mä luulen, että mä sain sen sinne. Kyllä, ainakin vastauksia rupeaa kertymään. Ei pysty valitsemaan useampaa vaihtoehtoa. Muutatko, Kristian, vielä sitä siten, siinä on se täppä, että onnistuu moni valinta. Mä en valitettavasti voi muuttaa sitä nyt, kun jo pääsitte sinne vastaamaan, että keksit sä Kaitsu jonkun ohjeen, minkä kautta tai sitten mä voin laittaa siihen alle toki uuden kysymyksen vielä, niin pääsette vastaamaan oikein. Laita vielä uusi, joo, niin on nyt ihan mielenkiintoista kuitenkin nähdä, että miten paljon. No niin, eli nyt löytyy myös uusi versio. No niin, sen rupesi heti tulee. Jos ei ole mitään näistä, niin silloin ei tarvitse laittaa mihinkään täppää. All right. O365 lähes kaikilla. D365:kin hyvin paljon ja Azureakin useimmissa. Joo, ei anna valitettavasti lähettää tyhjää vastausta, mutta me ei nähdä kuka vastaa mitäkin, mutta nähdään tietysti kokonaismäärästä, että kuinka moni on, että ei ole mitään näistä. Hyvä, kiitoksia. Sitten katsotaan vielä seuraava, joka liittyy vielä enemmän päivän aiheeseen, eli tuosta onko monelta. Tällä hetkellä on 50-50.
Yes. Tasan puolet ja puolet, kyllä ja ei. Vastauksia. No nyt kyllä nousi jo edelle. Tehän ette välttämättä tiedä, onko niitä vai ei. No vastauksista. Ei ole pahoittanut pienestä yskästä. Mutta mennään eteenpäin. Kansalaiskehittämisestä puhutaan. Ja jos alkuun vähän määrittelen, mitä kansalaiskehittäminen on, kuka on kansalaiskehittäjä, niin mä mielen sen niin, että kansalaiskehittäjä toimii siellä liiketoiminnassa. Hän ei ole IT:ssä toimiva ohjelmoija tai muuten niin kuin päätyökseen koodaamista tekevä henkilö, vaan on henkilö, joka toimii bisneksessä ja kehittää sovelluksia erinäköisiin bisneksen tarpeisiin. Tässä nyt on muutamia kuvitteellisia esimerkkejä, mitä kansalta duniltaan ja minkä näköisiä tarpeita siellä liiketoiminnassa on. Nehän voi liittyä datan keräämiseen, datan validointiin, datan jakamiseen ja ylipäätään niin kuin siihen tiedon käsittelyyn eri tavalla, mahdollisimman helpolla tavalla. No millä tätä kansalaiskehittämistä sitten tehdään, niin low-code-työkaluilla, joista yksi hyvä esimerkki nyt on Microsoftin Power Platformiin kuuluma Power Apps, ja sitä tosiaan kohta vielä vähän lisääkin. Seuraavan 5 vuoden aikana, Gartner arvioi, että seuraavan 5 vuoden aikana tullaan kehittämään noin 500 miljoonaa uutta appia. Ja sehän on valtava määrä, monta tuhatta per päivä keskimäärin, ja niistä suurin osa ei taatusti tule olemaan kovinkaan laajassa käytössä. Eikä ne välttämättä tule olemaan kovin pitkäikäisiäkään. Eli niitä tullaan tekemään yksittäisessä organisaatiossa yksittäiseen tarpeeseen. Ja juuri tämän kansalaiskehittämisen kautta. Gartner ennustaa lisäksi, että 65% sovelluskehityksestä 5 vuoden kuluttua niin tulee olemaan low-code-kehitystä. Eli nyt juuri tätä kansalaiskehittämistä, mistä puhutaan. Ja esimerkiksi tällä Power Apps-teknologialla, Power Apps-alustalla, kohta Vesku näyttää vähän lukuja, paljonko niitä jo tällä hetkellä on ja miten paljon niitä käytetään, se kasvu on ollut huimaa. Mutta sitten jos mietitään asiaa IT-näkökulmasta, kun tätä kansalaisia jotenkin hallinnoida vai antaako vaan mennä vai millä tavalla siihen asiaan pitäisi suhtautua, niin erilaiset sovellukset voi jakaa esimerkiksi tällä tavalla, eli tällaisia IT-näkökulmasta anna mennä vaan, ei muuta kuin kehittäen. Tämmöisiä appeja tulee varmaan olemaan paljon, eli on yksittäiseen pieneen tarpeeseen yksi tai maksimissaan muutama käyttäjä. Tämmöisiä niin kuin erillisiä sovelluksia, ei ole rajapintoja mihinkään muihin järjestelmiin. Ja esimerkiksi meillä on sisäisesti käytössä tämmöinen Respan käytössä oleva väliaikaisten kulkukorttien hallinta. Se ei ole linkityksissä mihinkään, mutta poistaa tarpeen käyttää ruutuvihkoa tai Exceliä niiden hallinnointiin, että kellä vieraalla mikäkin käyntikortti on milläkin hetkellä. No sitten jos mennään vähän eteenpäin, pikkusen niin kerrotko vielä uudelleen appeja, eli on vähän laajempi koko tai määrä käyttäjiä, voi olla jopa koko organisaatio, kerätään tietoa tai raportoidaan tietoa, mutta on tarpeen tunnistaa käyttäjät. Eli tyypillisesti silloin linkitytään sinne AD:hen ja käyttäjät loggaa sisään tai automaattisesti loggaantuvat sisään, kun sitä käyttävät. Mutta meidän täytyy tietää, että kuka sitä käyttää ja kuka on mitäkin tehnyt. Silti siinä ei vielä ole rajapintoja muihin operatiivisiin järjestelmiin, eli ei sinällään transaktiota tai masterdataa käytössä.
kuukausi-infon osallistumistiedon kerääminen, että tiedetään millä toimistolla, kunhan taas toimistolla voidaan ruveta olemaan, niin kukakin osallistuu tai osallistuuko ylipäätään ja paljonko on väkeä etänä mukana. No sitten kun mennään vielä eteenpäin, niin on tämmöinen tehdäänpä yhdessä kategoriaan menevät appit. Eli silloin on jo laajempaa käyttöä. Käyttöjät on edelleen totta kai tunnistettava, mutta ruvetaan käsittelemään masterdataa tai luodaan transaktioita, käsitellään transaktioita, on rajapintoja muihin järjestelmiin, jolloin täytyy olla vähän tarkempi siinä, että mitä tehdään. Meillä täytyy olla masterdata hallussa ja täytyy tietää, kellä on oikeus käsitellä mitäkin tietoa nähdä. Ja silloin saattaa olla tarpeellista myös se, että et pitää pystyä tukemaan käyttäjiä. Et jos mietitään tuolta vasemman reunan anna mennä vaan appeja, niin ne on todennäköisesti sen tekijän itsensä tai muutamien lähimpien työkavereiden käyttöön, niin silloin ei tämmöistä yleistä tukea tarvii järjestää, mutta siinä vaiheessa, kun ollaan täällä tehdäänpä yhdessä kategoriassa, niin on hyvin todennäköistä, että IT joutuu siihen niin kuin ottamaan kantaa ja järjestämäänkin ehkä käyttäjätuen sille sovellukselle. Ja tietysti täytyy silloin ottaa huomioon erinäköisiä elinkaariasioitakin eri tavalla. Lopputulos jollain tähtäimellä saattaa olla se, että meillä on siellä organisaatiossa digisydän kutsua tai jonnekin muuten tietotavara ja rahavirtoja kerääntyy. Siinä on monia erinäköisiä sovelluksia ympärillä, jotka jollain tavalla siihen kytkeytyy, hakevat sieltä tietoa, luovat sinne tietoa, ottavat sieltä transaktioita käsiteltäviksi, välittävät niitä eteenpäin tai takaisin, jolloin meillä täytyy olla se hallinnointi siinä kunnossa, että näitä ei voi päästää tämän tyyppisiä appeja syntymään ihan itsestään, tai pian saattaa olla, että meillä on useampia masterdata-järjestelmiä samaan tietoon, ja transaktiot ei ole ihan yhteneväisiä, ja niin päin pois. Mut kansalliskehittäminen tulee joka tapauksessa, tai on jossain määrin jo tullutkin, se vauhti tulee varmasti kasvamaan, ja sen kannattaa antaa niiden kukkia. Se, että jengi innostuu, koska silloin kun ihmiset rakentaa omaa tai lähimpien työkavereiden tai vähän isompien porukan duunia helpottavia appeja, niin silloin prosessien ymmärtäminen lisääntyy. Sun täytyy niinku funtsia, että miten tämä prosessi menee, miten sen pitäisi mennä, millä tavalla me voidaan tehostaa omaa duunia, miten me voidaan helpottaa omaa duunia, miten me voidaan kehittää näitä prosesseja. Niin se vie monien työtä eteenpäin, se on innostavaa, saadaan nopeasti asioita aikaiseksi, jotka helpottaa sitä työntekoa ja varmasti niin kun on hyvin motivoivaa. Eli sitä ei kannata suitsia, mutta täytyy pitää huoli, että ei rupea syntymään semmoisia pesäkkeitä, jotka sitten yritystasolla kaikkien prosessien läpiviemistä ja raportointia ja ylipäätään toiminnan ohjaamista ja johtamista haittaisi, koska tässä on huikeat mahdollisuudet, että se nimenomaan helpottaa kaikkia näitä asioita. Näin. Kiitoksia. Tässä oli mun osuus. Menen nyt katsomaan tuonne ruudulle, onko tullut kysymyksiä tai kommentteja. Voitte tosiaan laittaa kysymyksiä missä välissä tahansa ja me niitä täällä seuraamme. Seuraavaksi annan puheenvuoron Paanasen Veskulle, miehemme rannikolta. Surffauskelit alkaa lähestyä. Ole hyvä, Vesku. Joo, huomenta kaikille. Ilmeisesti ääni kuuluu sinne. Kyllä, hyvin kuuluu. Niin jatketaan. Tosissaan Paanasen Vesku Microsoftilta ja hienoa olla teidän kanssa tässä näin virtuaalisestikin.
ja aihehan on enintäänkin kiinnostava koko tämä Power Platform ja tota, kansalaiskehittäminen, niin kuin tuossa Kai hyvin alusti. Mulla on varattu puolisen tuntia aikaa. Mulla on aika paljon tavaraa tässä näin, mutta rest assured, järjestävä seura on luvannut jakaa kalvot ja saatte sitten. Mä oon koonnut aika paljon materiaalia teille tähän, voitte sitten omassa organisaatiossa kanssa käyttää. Lyhyesti meikäläistä Vesa-Matti Paananen on virallisesti nimi ja veskuksi on kaikki mua haukkuu. Sähköpostikin on helppo, vesku@micros.com. Oma tausta matematiikkaa aikoina opiskellut tuon Jyväskylän yliopistossa ja muutama tota noin startuppi takana. Ja nyt sitten on täällä Suomen Microsoftilla 14 vuotta ja tällä hetkellä 12 roolissa, joka on sitten näinkin juhlallista kuin teknologiajohtajana meidän kumppanitiimissä. Eli mulla on tällainen teknologiastrategitiimi tässä näin, joka auttaa kumppaneita praktiikoiden kehittämisessä ja ymmärtämisessä siitä, mihin me Microsoftilla ollaan sitä teknologiastrategiassa menossa. Ja niin kuin tuossa Kaija äsken sanoikin, niin oma lempiharrastus on tuo leijasurffaaminen. Tämä oli hieno talvi täällä etelässä, kun ei ollut meret jäässä, niin pääsi koko vuoden olemaan tuossa meressä. Ja sitten tykkään ajaa itseäni vanhemmilla autoilla tosi 60-luvun ilmajäähytteisiä ja lantikoita tuossa noin tallissa. Mut mennään asiaan. Päivän epistola oikeastaan eletään mielenkiintoisia aikoja. Meidän digitaalinen transformaatio tai digitaalinen murros, digital transformation, mikä sitten se sopiva sana onkin, niin on tietysti vaikuttanut kaikkien liiketoimintaan jo muutaman vuoden ajan. Ja nyt sitten nämä viimeisimmät koronavirukseen liittyvät asiat, niin varmasti nopeuttaa tätä murrosta. Ja tarkoitus ei mennä tähän niin syvälle, mutta haluaisin nostaa muutaman asian, että ymmärrätte, minkä takia me tehdään Power Platformia. Ja jos nyt yksi sellainen löydös tästä toimialojen murroksesta on, niin selkeästi kaikki haluaa lyhentää arvoketjuja. Kaikki haluaa olla lähempänä sitä asiakasta, tuntea sen asiakkaan pulssin ja kerätä sitä dataa. Ja tämä koskee sekä yrityksiä että sitä julkisen puolen organisaatioita, joilla on nähty esimerkiksi siitä, kuinka niin kuin terveydenhuolto, sairaanhoito on muuttunut enemmän tässä ennaltaehkäisevämmäksi toiminnaksi ja kuinka esimerkiksi teollisuuden puolella, niin kun aikaisemmin tuotettiin jotain laitteita tai muita, niin ja sen jälkeen ne pistettiin kanavan kautta eteenpäin, niin tänä päivänä niistä kerätään telemetriatietoja ja sitä hyödynnetään. Ja monen asiakkaan koko liiketoimintamalli on muuttunut siihen, että myydäänkin itse asiassa palveluna asioita, eikä suinkaan sitten sitä laitetta. Eli ennakoivat huolot, huoltopalvelut, kaikki tämän kaltaiset asiat. Ja me Microsoftilla jaetaan tämä digitaalinen transformaatio, digitaalinen murros, sen neljään isoon osa-alueeseen, että se olisi pikkasen helpompi käsitellä. Ja näistä neljästä eri osa-alueesta, niin se ulostulema outcome on joko se, että tunnetaan ja osallistetaan se asiakas paremmin, eli sen asiakkuuden hallintaa, viestintää, siihen liittyvät asiat. Sitten on tietysti meidän oma henkilöstö, että miten me pystyttäisiin sitä omaa henkilöstöä vapauttaa tuottavampaa työhön pois tota sellaista turhista rutiineista, manuaalista töistä, mitä tuossa äsken kuulitte vaikka tuosta vastaanoton esimerkissä. Sitten on yksi iso osa-alue, se, miten me optimoidaan sitä omaa liiketoimintaa. Päästään siitä raportoinnista, siihen eteenpäin katsomiseen ja sen tulevaisuuden ennustamiseen. Ja tämä on se, ehkä se perinteinen ATK, mitä mekin varmaan kaikki ollaan kaikkein eniten omalla urallamme nähty ja tehty. Mutta se, että siinä niin kuin nimenomaan pystytään sitä liiketoimintaa tehostamaan ja toimia liiketoimintalähtöisesti. Ja sitten viimeisenä, mikä minulla itselleni on se tärkein ja isoin osa-alue, on, kun on seurannut asiakkaiden ja kumppanien toimintaa, on se, että tosissaan tuotteet ja palvelut muuttuu. Miten niitä voidaan muokata, kehittää ja tarjota ihan uusia asioita hyödyntäen digitaalisuutta. Me puhutaan digitaalista takaisin kytkennästä, digital feedback loopista, ja se on oikeastaan niin kuin kaiken sen meidän strategisen ajattelun takana. Meidän toimitusjohtaja Satya Nadella on paljon puhunut tästä, on puhunut data is stateista ja niin edespäin. Ja tämä jakautuu kolmeen osaan. Ensimmäinen osa on se, että me kerätään sitä dataa. Ja kysymys teillekin on se, että miettikää sitä, että mistä te voitte omasta liiketoiminnasta kerätä erilaisia digitaalisia signaaleita. Joko teidän omaa dataa tai sitten myös kumppanoitua, mistä te voitte hankkia, ostaa dataa tai sitten mitä julkisen datan lähteitä on saatavilla. Hyvä esimerkki
datasta esimerkiksi on jokaisen meidän liiketoimintaa todennäköisesti jollakin tavalla vaikuttaa sää. Ja se on ihan sairaan siisti juttu siinä mielessä, että me tuotetaan sääennustetta maailman tehokkaimmilla tietokoneilla, jolloin meillä on itse asiassa käytössä raportti, joka ennustaa tulevaisuutta. Niin miten esimerkiksi tämä tulevaisuutta ennustava data huomioidaan meidän omassa operatiivisen toiminnan optimoinnissa tai asiakaspalvelussa tai esimerkiksi meidän omien kenttätyöntekijöiden työssä. No kun me saadaan sitä dataa eri paikoista, me kerätään sitä pilveen, sitä mahtuu, rest assured, ei hätää, kyllä se kaalautuu se puoli, niin sitten sen jälkeen sitä pitäisi jalostaa, eli se raaka tieto, joka voi olla rakenteellista tai täysin ilman rakennetta olevaa tuota sekalaista tietoa, täysin bloppeja, niin sitä analysoidaan ja muutetaan se tieto tietämykseksi. Ja nämä kaksi on nyt niin kuin perusasioita, miten te rakennatte sen teidän oman datakartanon, sen data estatein, että te pystytte tätä tekemään. Se olemassa olevaa dataa, mitä pidemmän aikaa toiminut yritys on kerännyt, miten ne siilot avataan, jotta me voidaan hyödyntää sitten erilaisia oppivia algoritmeja, tekoälyä ja saadaan se älykkyys tähän mukaan. Mä oon itse ollut tekemässä tekoälyä 1980-luvun lopussa, vaikka opiskelin Jyväskylän yliopistossa matematiikkaa, niin silloin tehtiin jo näitä Kohosen ja kumppaneiden suomalaisten keksimiä itse propagoituvia verkkoja ja niin edespäin. Ja se oli kallista touhua. Mutta tänä päivänä tekoäly on jokaisen PK-yrityksenkin saatavilla, koska me alustatoimittajat, me integroidaan se tekoäly kaikkiin meidän tuotteisiin. Mutta jos nämä kohta 1 ja 2, jotka on aivan kriittisiä, että voidaan oikeastaan niin kuin mitään tehdä, niin jos se jää vain näihin kahteen ensimmäiseen, niin tämä on tästä vähän akateemista laululeikkiä ja muovailua. Se kolmas, se kaikkein tärkein, ja nyt päästään siihen, miksi me ollaan esimerkiksi Power Platformin rakennettu, on se, että miten me sitten tämän datan pohjalta kerätystä tietämyksestä niin tehdään toimenpiteitä. Miten me voidaan reagoida niihin löydöksiin, ja miten me voidaan automatisoida tätä ketjua niin. Ja tämä on loppujen lopuksi hyvin yksinkertaista. Meillä on erilaista signaaleja, se tulee asiakkailta, operatiivisesta datasta, työntekijöiltä, niistä tuotteista telemetriatietoa. Ja sen jälkeen me analysoidaan sitten ja toteutetaan tämä takaisinkytkentä ja ryhdytään toimenpiteisiin. Ja taas kerätään sitä dataa, nähdään käytännössä jopa reaaliajassa, että kuinka se meidän toimenpitesäätö on vaikuttanut siihen toimintaan. Joistakin näistä neljästä osa-alueesta se takaisinkytkentä kestää pikkasen pidempään, mutta sitten joistakin me saadaan, esimerkiksi vaihdetaan vaikka tuotteiden telemetriasta, niin tuo takaisinkytkennän loopin kesto, niin se on alle sekunti, puhutaan millisekunneista. Jos ette mitään muuta muista tästä torstai-aamun esityksestä, niin muistakaa tämä, ja alkakaa miettiä, ja jatkakaa sitä miettimistä, että olette varmasti miettineet, että mitä dataa, mitä te voisitte uudella tavalla hyödyntää, minkälaisia takaisinkytkentöjä te voitte rakentaa. Eli tämä on se, minkä takia me rakennetaan näitä meidän pilviä nyt, ja se on fundamentti niin kuin ajattelu siellä taustalla, kun tuoteryhmät miettii, että minkälaisia palveluita me alustatoimittajana julkaistaan näissä meidän kolmessa pilvessä. Eli meillähän on se Azure siellä alla, joka on sitten metritavaraa, josta voi rakentaa ihan mitä vaan. Ja sitten me tarjotaan kaksi pilveä SaaS-palveluina meidän Microsoft 365-tuote, joka pitää sen Office 365-tuoteen ja hallintatyökalut ja tietoturvan. Identifioinnit ja muut tällaiset asiat, sekä sitten se meidän Dynamics-pilvi, jossa on perinteisesti ollut CRM ja ERP, jotka nyt on sulautunut älykkäiksi liiketoimintasovelluksiksi, joihin on tuotu sisään tekoälyä, on botteja ja niin edespäin. Mutta jos ajatellaan käytännössä nyt sitten meidän kaikkien organisaatioiden jokapäiväistä elämää, niin ne prosessit kulkee näiden eri pilvien läpi. Jos sulla teillä on käytössä vaikka Dynamicsin kaltainen CRM ERP-ratkaisu, niin sieltä löytyy sitä asiakasdataa, sieltä voi löytyä tukitapauksia, tilauksia, ennusteita ja niin edespäin. Sitten jos yrityksellä on käytössä Office 365, Microsoft 365, sieltä löytyy se henkilökohtainen data, tiimin data, dokumentit ja niin edespäin, se viestintä asiakkaan kanssa ja talon sisällä. Ja me ostettiin LinkedIn muutama vuosi sitten. Sitä kautta me saadaan sitten dataa sadoista miljoonista ammattilaiskäyttäjistä ympäri maailmaa. Sieltä löytyy ihmisten osaamisprofiileja, ammattilaiskontakteja. Me nähdään, miten ne verkostot toimii.
Ja tämän lisäksi on sitten kumppaneiden erilaisia ratkaisuja, jotka liittyy tähän meidän ekosysteemiin. Ja kaiken tämän alla on sitten se Azure, se älykäs skaalautuva pilvi, jota nämä palvelut käyttää. Ja tästä syntyy tällainen verkosto, ja kun me tuodaan sinne se tekoäly mukaan, me saadaan tästä verkostosta älykäs, jopa itsepropagoituva, sellainen, joka muuttaa näitä kytköksiä ja ohjailee sitä toimintaa hyvinkin automaattisesti. Ja kun tehdään vaikka nyt se Respan palvelu tai tehdään joku poikkeamatiedon hakupalvelu tai niin edespäin, niin käytännössä se menee näiden eri ratkaisujen läpi, meidän eri pilvien läpi. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, että me pystytään tarjoamaan sellainen alusta, että nämä meidän ratkaisujen siilot ovat täysin auki, että se prosessi pystyy kulkemaan näiden kautta. Ja ennen kaikkea, jos organisaatio on jo implementoidu jonkun näistä pilvistä, siellä voi olla käytöstä, niin kuin Suomessa valtaosalla on käytössä Office 365, niin mitä hyötyjä siitä saa, kun siihen lisätään esimerkiksi älykkyyttä sitten tuomalla jotain komponenttia, vaikka tämä on esimerkiksi 365, tai sitten laajennetaan niitä toiminnallisuutta käyttäen Azuren tekoäly oppivia algoritmia, sieltä machine learningia, botteja, niin edespäin. Ja kaiken sen alla on sitten se arkkitehtuuri, joka tuo automaattisesti sen vahvan tunnistamisen, single sign-on, tämän kaltaiset asiat, jolloin ei tarvitse rakentaa niin kuin ennen vanhaa spottisovelluksia, kun tehtiin, niin kaikki tämä joka kerta, joka tuo valtavasti kuluja. Eli mä summeeraan nyt tämän johdannon tähän, niin nyt päästään sitten sen Power Platformiin, eli tänä päivänä älykäs liiketoimintaratkaisu on sellainen, että voidaan analysoida, etsiä syitä siitä datasta, mikä on, pystytään muuttamaan sitä tekoälyä, koneoppimista hyödyntäen tietämykseksi, pystytään raportoimaan, tehdä älykkäitä raportteja analysoida, ja sitten kaikesta tästä niin saadaan suora takaisin kytkentä siihen, että pystytään tekemään toimenpiteitä. Ja ei pelkästään ne tietotyöläiset, jotka on tietokoneen ääressä, vaan kaikki ne yli 2,7 miljoonaa kenttätyöntekijää, joiden itse asiassa digitalisointia Suomessa me ollaan vasta hyvinkin alkutaipaleella. Me ollaan Microsoftillakin 40 vuotta tehty ratkaisuja niille vajalle miljardille tietotyöläiselle. Mutta se, että kun siellä on 3 miljardia sitten kenttätyöntekijää, asiakaspalvelija, sairaanhoitaja ja muuta, jotka tekee työtä koko ajan liikkeessä, niin miten me heidän toimintaa tehostetaan teknologian, digitaalisen teknologian digitalisaation avulla. Ja siinä on se meidän iso mahdollisuus. Ja tämän kaltainen poikkeustila, mikä meillä maailmassa on päällä, niin nyt tässä ne, joilla on ne ketterät työkalut, mahdollisuus muuttaa sitä omaa toimintaansa nopeasti, niin nehän on etulyöntiasemassa. Mä otin tähän sen lyhyen quotin Satya Nadellalta, meidän pääjohtajalta, että ymmärrätte sen, että kun tämän Power Platform, niin se on meille ihan samanlainen neljäs pilvi näiden muiden kolmen pilven alla. Se Azure on siellä alla se, joka tuottaa palvelut näille muille SaaS-palveluille. Tämä Power Platform, sitä kehitetään ihan samalla vakavuudella kuin näitä meidän aikaisemmin tarjolla olleet palvelut, vaikkapa Microsoft 365 tai Dynamics. Ja kun näitä positioidaan näitä pilviä toisiinsa, niin sieltä Azuresta me saadaan ne applikaatiot, infra, me saadaan se data- ja tekoälytoiminnallisuudet, ketä IaaS, ja sitten PaaS, Platform as a Service, ja palvelukerros siihen päälle. Ja sitten on nämä meidän SaaS-palvelut, joissa voi saada rakentaa sitten sitä tehokasta, älykästä, modernia työtä, ja sitten niitä liiketoimintasovelluksia. Niin näiden lisäksi on tämä APaaS, eli Application Platform as a Service, joka on nyt tämä Power Platform, joka toimii liimana näiden meidän kolmen pilven välillä yhdistäen sitten meidän teknologia, meidän alusta, myös sitten muihin alustoihin, muun muassa konnektorien kautta. Mä palaan siihen ihan pari minuutin päästä. Eli jos ajatellaan nyt sitä teknologiakenttää, niin käytännössä niin me laitoin Microsoft Dynamicsin tähän keskelle. Siellä on esimerkiksi sitten markkinointiin, operatiiviseen toimintaan, supply chainiin, ketjuun, myyntiin, markkinointiin liittyviä asioita. Ja sen rinnalla sitten tietotyöläinen käyttää muita meidän pilviä. Ja sen alla on Power Platform, joka tarjoaa sen Common Data Servicen, eli yhtenäisen data-alustan, automatisoinnit ja niin edespäin. Ja sitten niiden alla on Azure, josta sitten voidaan poimia sitten erilaisia
kyvykkyyksiä. Ihan tota IoT:stä, sieltä datan hakemisesta, sen analysointiin, kehittäjätyökalut, pystyy hankkimaan tota noin laskentatehoa ja niin edespäin. Ja tämä kaikki skaalautuu globaalisti. Meillä on kaikkein laajin globaali firma, on suurin määrä näitä regionia, eikä sekä iso yritys että myös PK-yritys pystyy laajentamaan toimintansa sen asiakkaan mukaan paikallisesti minne tahansa maailmassa. Ja ennen kaikkea mä korostan sitä, että tämä kaikki on täyttää sitten nämä erilaiset viranomaiset compliance-vaatimukset, joka on äärettömän tärkeä asia tänä päivänä. Ja sitten on jo turvallinen alusta. Ja kun näitä liiketoimintasovelluksia rakennetaan, niin kaikin tuossa puhuu, että pystytään tehdä nopeasti asioita ja nyt liiketoiminnassa voidaan kehittää. Ja tämähän on ollut perinteiselle IT:lle, meikälänkin ollut IT-päällikkönä aikoinaan se norsunluutornissa, niin se on tietysti kauhistus, että syntyy ratkaisuja, syntyy asioita mukamassa IT-kontrollin ulkopuolelta. No onneksi vähemmän ja vähemmän IT-osastot ajattelee näin. Kun rakennetaan liiketoiminnan sovelluksia, niin siellä on monenlaisia vaatimuksia ja haasteita, mitä pitää taklata. Ja nyt tässä kehityksessä me ollaan pyritty ottaa huomioon esimerkiksi se, että budjetit on rajallisia. Miten voitaisiin sen esimerkiksi custom-sovelluksen kehittämisen kustannuksia laskea? Jopa niin paljon, että voidaan tehdä kertakäyttösovelluksia. Tämä on hyvä esimerkki tuossa äsken siitä, että tehdään vaikka Respalle parille ihmiselle oma sovellus. Se on nyt mahdollista. Pystytään kehittämään nopeammin. Me ei tarvita aina niitä pro-kehittäjiä siihen, vaan me voidaan ottaa käyttöön myös sellaisia ihmisiä, jotka ehkä enemmän ymmärtääkin sitä prosessia, sitä liiketoimintaa. Ja niitä ei tarvitse olla niin hardcore-koodaajia, eikä tämä low-code, no-code kansalaiskoodaaminen. Liiketoiminnalla on erilaisia odotuksia. Me pystytään nopeasti testaamaan asioita fail fast tyyppisesti, eikä meidän tarvitse vuotta kuukausia speksata, vaan pystytään nopeasti kehittämään ja testaamaan. Saa ensimmäinen niin kuin pokki tehtyä hyvinkin äkkiä esimerkiksi PowerAppsia katsomaan. Manuaaliset paperipohjaiset prosessit, miten me ne digitalisoidaan. On monen kompleksia prosesseja. Me ei välttämättä pystytä digitalisoimaan sitä koko prosessia, mutta pystytään prosessin osia digitalisoimaan, tuoda automatisoimaan. Nyt tällaisen alustaman avulla IT ja business toimii enemmänkin toistensa kumppaneina. Me ei tulla räjäyttämään sitä kaikkea legacyä, mitä niin taustajärjestelmiä, vanhoja systeemiä, mikä siellä on, mutta me tarjotaan konnektoreita niihin, mekanismeja, miten me pumpataan dataa pilveen, ja sen jälkeen siellä modernisoidaan sitä sovellusta. Ja mahdollisesti ne vanhat sovellukset ajetaan sitten elinkaarensa loppuun. Tällaisessa vähän tekohengitysmoodissa. Se, mihin mä haluan eniten kiinnittää ehkä tässä huomioon, on sitä varjo-IT. Eli totta kai muitakin ratkaisuja on, ja ihmiset on hirveän näppäriä sellaisessa tilanteessa, kun tarvii joku ongelma ratkaista. Mutta me halutaan tuoda sellainen alusta, joka on näppärä ja toimii nopeasti ja hyvin, mutta se myös on sitten sen governance-mallin niiden käytäntöjen alla, ja sitä pystytään hallita siten, ettei synny sitten tietoturva- tai tietovuotoriskejä ja dataan liittyviä asioita, eikä pystytään varjo-IT:tä minimoimaan. No, niin kuin tuossa näytinkin, niin meillä on 4-3 pilviä, mistä tahansa niistä pilvistä voidaan lähestyä tähän, eli voidaan hyödyntää niitä olemassa olevia investointeja, vaikkapa se, että Office 365 ja käytössä. Ja sitten ylipäänsä tietoturva ja compliance, niin kaikki tämä, mitä me tehdään, niin niistä te löydätte compliance-selvityksiä ja voitte luottaa siihen, että te pystytte käyttämään näitä palveluita ja tukea sitä teidän omaa esimerkiksi GDPR. Näistä vaatimuksista olemme siis kehittäneet Microsoft Power Platformin. Se koostuu 4 komponentista. Se on Power BI, on analytiikkaa. Siinä Power BI on varmasti kaikille jo tuttu. Se on ollut vuosikaudet ja on ollut siellä Gartnerin Magic Quadrantin oikeassa yläkulmassa jo vuosia. Power Appsit, eli voidaan tehdä nopeasti kehittää tietokoneella, tabletilla tai mobiililla käytettävä sovellus ja tehdä se käyttöliittymä, käyttökokemus sillä. Power Automate, joka aikaisemmin oli Microsoft Flow, eli sen avulla tehdään sitten niitä työkulkuja niiden eri pisteiden välillä, niin kuin muistatte sen verkoston, minkä mä näytin. Eli Flow voi jutella, Power Automate, itsekin käyttää vanhaa termiä, Power Automate voi jutella sekä teidän paikallisten palveluiden kanssa, meidän tai kaverin tekemän palveluiden kanssa, tai sitten esimerkiksi Twitteristä voidaan trackata, triggeröidä asioita, käynnistää juttuja.
meillä on tota liitynnässä appeihin ja muihin. Viimeinen kaveri, joka tähän perheeseen liittyy, oli sitten Power Virtual Agents, eli se meidän bot framework, miten tehdä tällaisia esimerkiksi asiakaspalvelubotteja, niin se tuotiin osaksi tähän näin. Ja nyt pystytään rakentamaan vähän kuin PowerPointia tekisi, niin myös sitten tällaisia agentteja, virtuaaliagentteja ja botteja, joiden kanssa ihminen sitten keskustelee tekstillä ja voidaan automatisoida erilaisia prosesseja. Ja alla on sitten se meidän yhteinen datapalvelu, yhteinen datamalli, meillä on erilaisia konnektoreita ja sitten lisäksi me koko ajan tuodaan pala siinä vähän kuin Lego-palikoina erilaisia tekoälyalgoritmeja, erilaisia tekoälytoimintoja tänne, jotta se voidaan sitten liittää mihin tahansa näihin neljään osa-alueeseen. On se sitten analytiikkaa tai on se käyttöliittymä tai työnkulku tai botti. Teistä aika moni oli käyttänytkin tai suurin osa oli tehnyt jotain Power Appsilla. Tämä on teille tuttu, eli helposti tehdään vähän kuin Excelillä ja PowerPointilla tehtäisiin sovelluksia, tällaisia kanvaspohjaisia sovelluksia, jotka sitten toimii tota eri päätelaitteissa saman tien, eli nyt myös mobiilisratkaisujen kehittämisen hinta romahti niin sanotusti. Ja ne, jotka tulee Dynamics-puolelta, niin tämähän on tuttu juttu jo vuosia sieltä. Sieltä tämä on lähtenyt liikkeelle, eli proven technology, toimivaa teknologiaa. Ja nyt sitten tuodaan sitten myös niin kuin laajemmilta käyttöön. Ja käytännössä niin käytte kokeilemassa itse, jotka ette ole tehnyt, niin takaan, että kun avaatte tuolta Microsoft Learnista, niin tämmöisen oppimispolun, niin tunnissa saatte tehtyä itsellenne sellaisen Power Appin, jossa te päivitätte Excelissä olevia tietoja teidän kännykällä. No Power Automate ei ehkä sitten ihan niin tuttu kaikille, hyvin simppeli, eli tällaisia tiedonkulkuja, jotka voi haarautua, niissä voi olla säätöjä, niin edelleen, erilaisia sääntöjä, jotka jostakin tehtävästä tai jostakin triggeristä käynnistyy ja sen jälkeen päivittelee tietoa, siirtää tietoa, tekee notifikaatioita ja niin edespäin. Ja käytännössä tämä Automate soveltuu hyvin näiden legacy vanhojen järjestelmien ja on-prem ja pilven välisten systeemien automatisointiin. Se tietysti edellyttää sen, että sen on-prem-järjestelmään pitää rakentaa jonkunlainen liittymä, jos sitä meidän näistä 270 liittymästä joudu löydy, mutta sen jälkeen kun se liittymä, se konnektori on tehty, niin sen jälkeen kuka tahansa kansalaiskoodaajakin voi hyödyntää sitä dataa sieltä niillä oikeuksilla, mikä hänellä on. No Power BI, ajatuksenahan tässä on sitten se, että olkoon se missä tahansa se data, niin sitä pystytään sitten analysoimaan ja tuodaan niin helppo työkalu, että sellainen ihminen, joka ei ole analytiikan ammattilainen, pystyy myös saamaan niitä insightteja esille siitä datasta. Tänne me tuodaan merkittävästi lisää erilaisia sitä tekoälyyn pohjautuvia ominaisuuksia. Yrityksillä ja organisaatioilla on monenlaisia tarpeita, jotka on hyvinkin yleismaailmallisia. Lähes jokaista yritystä kiinnostaa esimerkiksi se, että kerro mulle vaikkapa ne asiakkaat, jotka todennäköisesti seuraavan 6 kuukauden aikana tulee vaihtaa toimittajaa, eikä tämä churn-puoli. Niin tämän kaltaisia yleisiä algoritmeja voidaan tuoda näihin, me tuodaan niin kuin koko ajan näihin sovelluksiin, joita te voitte sitten käyttää siellä. Ja kaikkein makein juttu on se, että nyt kaikkien näiden eri palasten välillä olevia asioita voidaan liittää toisiinsa. Eli tänne Power BI dashboardiin me voidaan tuoda Power Apps, joka tekee jotain sellaista, mitä Power BI ei tuo. Ja päinvastoin meidän ei tarvitse alkaa siellä Power Appsissa rakentaa raportointia ja kaikkia hienoja kaavioita, koska kun me voidaan ottaa täältä sitten Power BIstä se palanen, käyttöliittymä palanen ja tuoda sinne Power Appsiin. Ja viimeisenä tuoreempana oli tosissaan tämä meidän Power Virtual Agents. Näette tuossa ruudulla, että se bottia rakennetaan ja testataan tällaisena flow-kaaviona. Ja tässä ei tarvitse olla mikään ATK-ammattilainen, että pystyy rakentamaan itsepalvelubotin talon sisällä nopeasti siten, että ihmiset voi käyttää tässä chattipohjasta käyttöliittymää siihen. Ja samalla tämä botti oppii koko ajan. Että jos tulee joku uusi asia, joka ilmenee noista kysymyksistä, niin se oppii myös niistä. Ja tätä AI-puolta me jatkuvasti kehitetään. Yhtenä esimerkkinä tähän loppuun Metrobank, he on käyttänyt pitkän aikaa tätä Power Platformia. He teki hyvin nopeasti sellaisen sovelluksen, että kun ihminen tulee pankkisaliin, niin asiakaspalvelija pystyy häntä ohjaamaan oikeaan suuntaan. Hän ottaa tabletilla siinä vastaan.
Ja sen jälkeen hän pystyy ohjaamaan oikeaan paikkaan ja niin edespäin. Tällainen tehtiin ihan itse asiassa muutamassa päivässä se ensimmäinen versio. Ja nyt tämä on laajentunut sitten laajemmaksi sen asiakkuuden hallinta sovellukseksi. No sitten pikkasen IT-näkökulmasta. Näitä sovelluksia tehdään valtavia määriä ja kun tätä aletaan yrityksessä käyttämään, niin pitää totta kai olla sitten kyky ja keino hallita sitä, hallita ja turvata esimerkiksi sitten se laatu. Ensinnäkin, jos kun on single sign on, käytetään Azure Active Directorya, meillä on vahva tunnistautuminen, tämän kaltaiset asiat tulee suoraan täältä. Meillä on tämän admin center, jossa me voidaan saada luettuja logia, me voidaan auditoida asioita ja katsoa, minkä palveluita käytetään, onko jostain pullonkauloja esimerkiksi, ja pystytään estämään esimerkiksi tiedon vuotaminen ulospäin. Ja tätä puolta kehitetään kovaa vauhtia. Nyt kun tulee taas päivitykset tähän Power Platformiin ensi kuussa, niin siellä on paljon näitä admin-ominaisuuksia. Ja sitten mä puhunkin jo tästä konnektiviteetistä, eli voidaan liittyä sekä pilvessä että on-premis oleviin erilaisiin datalähteisiin, erilaisiin palveluihin. Triggeri voi tulla sosiaalisesta mediasta tai voidaan postata sosiaaliseen mediaan niin julkipilvessä tai sitten vaikka SAPista, Salesforcesta muista vaihtaa tietoja. Eli tämä toimii myös tällaisena integraatioalustana. Ja siellä taustalla on se, että meillä on tuotannon Common Data Service, joka teknisesti on Azure Data Lake V2. Tämä Common Data Service pitää sisällään paikan tallentaa sitä tietoa, mutta myös sen tiedon rakenteen. Eli esimerkiksi niin kun aletaan tekemään sovellusta, niin ei tarvitse itse rakentaa sitä tietorakennella, sitä common data -modelista voidaan napata esimerkiksi, mikä on asiakasentiteetti ja mitä se pitää sisällään. Eli tämä nopeuttaa sitä työskentelyä ja totta kai sitten näihin tähän meidän oma mallin päälle, jota on ollut tekemässä meidän kumppanit Sappia ja Adopea myöten, sen päälle tietysti jokainen voi itse laajentaa custom-entiteeteillä sitten sitä datarakennetta. Eli tässä syntyy tällainen häkkyrä kaiken kaikkiaan. Eli meillä on Power Appsit, voidaan rakentaa ratkaisuja, sen alla on sitten erilaisia designereita, joilla nopeasti saadaan tehtyä se sovellus. Me voidaan käyttää Power Automatea sen työn kulkuun, niitä business-prosesseja, mitä voidaan triggeröidä esimerkiksi siitä sovelluksesta. Meillä on Common Data Service, joka tarjoaa sitten sen dataplatformin, joka on peruja sieltä Dynamics 365:sta. SharePointit, kaikki muut tällaiset toimii siellä. Meillä on koko sen applikaation elinkaaren hallinta ja meillä on sitten se serveripuolen bisneslogiikka, voidaan sieltä hyödyntää asioita. Ja sitten meillä on näitä konnektoreita eri palveluihin. Ja mä näytän vaan teille tällaisen kuvan, että tämä Common Data Service, jos se ei ole teille tuttu, niin tutustukaa siihen, koska tämän yhden apin kautta, tämä on niin kuin meidän tällainen niin kuin integraation keskipiste, niin sitä kautta te saatte sen tietoturvatoiminnot, autentikoinnista auditointiin, koko sen logiikkakerroksen, sitten se datan hallinta, se voi olla sen common data -modelin kaltaista dataa tai sen laajentamista, raportointia, tiedon mallittamista, tiedon validointia ja sitten koko se tallennuskerros, ne voi olla relaatiokantoja, ne voi olla tiedostoja, ihan mitä tahansa vapaata strukturoitua tai ei strukturoimatonta dataa, josta syntyy teille sitten se dataleikki. Ja sitten on nämä integraatiotoiminnot. Eli tähän mä kehotan tätä tsekkaamaan. Pari minuuttia nappaa vielä tästä näin, summeeraan tätä kasaa. Eli ajatuksena on se, että miten tämä ratkaisujen tekeminen voisi olla yhtä helppoa kuin PowerPoint ja Excelin käyttö. Eli miten me voitaisiin nyt nämä kansalaiskoodaajat, kansalaiskehittäjät enabloida. Ja tämä on se koko tämän Power Platformin kantava ajatus, mutta se ei jää siihen. Me halutaan luoda alusta, jolla voi tehdä tässä jopa kertakäyttöisiä, simppeleitä sovelluksia. Ja sitten monimutkaisuus pystyy mennä koko ajan eteenpäin, tehdä maailman monimutkaisia asioita. Ja loppupeissa sinä voit rakentaa koko ton CDSn päälle vaikka oman asiakkuuden hallintajärjestelmän, käyttämättä yhtään mitään Dynamicsista, tai se voi olla tietämyksen hallintajärjestelmä tai ERP-tyyppinen systeemi. Eli ajatus on se, että voidaan lähteä pienellä liikkeelle, mutta sama teknologia skaalaa sitten eteenpäin. Ja voidaan siinä vaiheessa, kun kyvykkyys loppuu näistä low-code, no-code työkaluista, niin siellä alla on se Azure, me voidaan ottaa metritavaraa käyttöön, niin sanotusti laittaa kolvi kuumaksi, ja sitten rakentaa Visual Studio näitä ammattilaistyökaluja käyttäen, Azuren niitä ominaisuuksia, apeja, palveluita käyttäen, sitten laajennuksia näihin liiketoiminnan kansalaiskehittäjien tekemiin sovelluksiin.
Eli on ajateltu se, että kaikilla, molemmilla tässä on rooli. Mutta kun haaste on tietysti se, että pro-koodereita, niistä on pula, ja he ei välttämättä ymmärrä sitä liiketoimintaa, niin nyt tämä liiketoiminnan sankarit pystyy sitten myös alkaa itse tekemään, testaamaan, tekemään pilotteja, miettimään, mikä toimii, mikä ei toimi, ennen kuin me sitten aletaan tekemään tästä laajempaa sovelluskehitysprojektia. Eli tämä on ihan tämän transformaatio myös tässä kehityksessä, tai murros tässä kehityksessä. Viimeinen, mikä mä näytän teille, niin mä haluan herättää, että mistä tätä tarvitaan, ja mihin yritykset ja organisaatiot on menossa. Jos ajatellaan, niin suoraan hyllystä saatavilla SaaS-ratkaisuilla, pilvipalveluilla ja niin edespäin, niin pystytään ratkaisemaan joka päivä enemmän ja enemmän yritysten tarpeita. Ja sitten on alueita, joissa hyvin usein esimerkiksi tuon kilpailuedun takia halutaan tehdä omaa custom-kehitystä. Näitä on jonkun verran. Ja tietysti totta kai näitä edelleen kehitetään. Mutta sitten on tällainen iso alue, jossa on paljon manuaalisia, semimanuaalisia bisnesprosesseja, jossa on niin kuin tilaa nimenomaan tämä se Power Platformin kaltaiselle ajattelulle. Ja näitä kun te mietitte omassa yrityksessä, niin huomaatte, että niin kuin, kun istahtaa tiimin kanssa alas, kerää eri liiketoiminnasta ihmisiä, nohevia ihmisiä ja innovoidaan, mietitään, mitä voitaisiin tehdä, niin sehän on loputon lista, että mitä voitaisiin tehostaa teknologian avulla. Tämä on vaan kuva, kukas kissan hännän nostaa se kissa itse. Me julkistettiin 4 vuotta sitten ensimmäinen versio Power Appseista, ja näette, mitä vauhtia tämä on kasvanut. Viimeisen vuoden aikana niin näiden sovellusten määrä on 8-kertaistunut. Ja meillä on Forresterin kanssa tällainen Total Economic Impact Studykin, niin keskimäärin asiakkaat näkee jopa 362% return of investmentin. Eli kyllähän tämä niin kuin malli on todistettu toimivaksi. Ja kaikista toimialoilta löytyy asiakasratkaisuja. Te voitte käydä katsomassa meidän Microsoftin sivulta, sieltä löytyy customer evidenceä, niin miten eri toimialoilla on Power Platformia hyödynnetty. Ja kannattaa benchmarkata myös niin kuin, ei pelkästään omaa toimialaa, vaan sen ympärillä olevia toimialoja, koska sieltä saa yleensä hyviä ideoita. No, analyytikot, Gartner, Forrester Research, täällä ollaan oikeassa yläkulmassa näissä kaikissa, eli analyytikot on sitä mieltä kanssa, että tämä Microsoftin alusta on hyvä. Ja viimeisen mä lopetan nyt tähän, tämä on viimeinen slaidi, eli nyt tämä vallitseva tilanne, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, tämä on hyvä esimerkki siitä, että kun sulla on käytössä tällainen elastinen, kyvykäs alusta, jolla nopeasti voidaan tehdä ratkaisuja, niin siitä saadaan niin kuin organisaatiolle hyötyä ulosmitattua todella nopeasti. Ja me ollaan osallistunut näihin talkoisiin kanssa, te voitte käydä lataamassa tämän Power Apps Templatein Crisis Communicationiin, ja sitten alkaa itse sitä muokkaa omaa tarpeeseen. Siellä on sen toimintoja esimerkiksi oman työstatuksen raportoimista, miten etätöissä voidaan raportoida asioita, miten managerit, ylläpitäjät pystyy tiedottamaan tiimiä ja niin edespäin. Ja me haetaan myös tähän, tämä hakee automaattisesti informaatiota esimerkiksi nyt koronavirustilanteesta ja etätyöskentelystä sun muusta, niin eri lähteistä. Nämä on ihan teidän käytettävissä ja GitHubista löytyy paljon muitakin tällaisia templateja ja AppSourcesta sitten lisää kumppaneiden tekemiä juttuja. Kaiken tämän, mitä mä oon selittänyt tästä, jokainen teistä pystyy oppimaan suhteellisen lyhyessä ajassa. Mä haastan teitä. Tunnissa, jos menette tänne Power Platformiin, täältä löytyy sen Power Platformin johdantokurssi, niin sen ensimmäisen tunnin aikana te olette tehneet ensimmäisen oman Power App-sovelluksen. Ja se on itse asiassa suomenkielinen myös, eli jos englanti pelottaa, niin... Mutta ihan oikeasti jokainen meistä, jotka olisi koolissa, niin voi rakentaa esimerkiksi Power App-sovelluksen. Ottamaan sen jonkun kiven kengässä, joka on siinä omassa prosessissa. Mä haastan teitä kaikkia. Sillä meidän oman viestin, että meidän tehtävänä on digitalisoida tai demokratisoida digitaalisuus. Sillä, että kuka tahansa ja ihan kuka tahansa pystyy käyttämään näitä digitaalisia kokemuksia. Eli meillä me tarkoitan tässä myös jopa niin kuin ihmisiä, joilla on jonkunlainen joku fyysinen vamma tai muuta, että me laitetaan laskettua sitä kynnystä. Ja sitten se, että jokainen pystyy myös olla mukaan tuottamassa, osallistumassa tässä digitaaliseen ekonomiaan. Tätä meidän ajetaan takaa. Ja varsinkin tässä nykyisessä tilanteessa, niin
että kuka tahansa pystyy alkaa tekemään asioita, jotka tehostaa toimintaa ja helpottaa sitten tämä kriisin keskellä. Kiitos. Mä lopetan tähän näin. Vesku, täällä on yksi kysymys vielä. Onko Common Data Servicesista hyvää konkreettista tutustumismateriaalia? Kyllä, kaikesta löytyy. Ja Common Data Servicesista löytyy sieltä Learning kautta esimerkiksi kurssia. Ja docs.microsoft.com, niin sinne kaikki tieto mennyt on. Löytyy, tästä kaikesta löytyy niin paljon materiaalia, että siellä etätöissä teillä ei olisi mitään muuta aikaa tehdä kuin sitä materiaalia. Ja aina voi pingata meikäläistä ja tietysti totta kai teidän porukat, EFIMAn porukat, te tiedätte näistä kaiken, niin olkaa EFIMAlaisia yhteydessä, niin sieltä löytyy niin sanotusti kyllä totuus. Jees, palaamme tähän kysymykseen suoraan kysyjällekin. Kiitos kaikille. Me jään tähän linjalle kuuntelemaan. Laittakaa kysymyksiä tuohon lisää, niin mä pyrin vastaamaan niihin kanssa. Jees, kiitoksia. Vesku, sitten seuraavaksi lavalle nousee Aino Jokela. Ole hyvä, Aino. Jes, kiitos Veskulle munkin puolesta. Mennään seuraavaksi demojen maailmaan. Mun nimi oli tosiaan Aino Jokela ja mä oon senior-konsulttina EFIMAlla, työskentelen tällä hetkellä. Mä lähden teille nyt tänään esittelemään 4 erilaista appia. Ja sen jälkeen sit viimeisenä tehdään ihan tuommoinen live flow, eli mä lähden rakentamaan tyhjästä sit semmoista automaatiota. Jos hypätään heti ensimmäiseen demoon, meillä on noin 1,5 tuntia aikaa käydä näitä läpi. Mä tuun jokaisessa näissä demossa ehkä vähän eri näkökulmasta käymään läpi mahdollisuuksia, mihin tätä Power Platformia voi käyttää, ja tämä ensimmäinen Canvas-appi kuvaakin sitä, miten me voidaan sitä Dynamics-tuotetta lähteä laajentamaan. Toki se Dynamicsin sisällä on paljon erilaisia työnkulkuja, mutta on tiettyjä keissejä, kuten vaikka masterdatan luominen, mihin sieltä ei löydy valmista työnkulkua. Ja se on se kohta, missä me lähdetään usein rakentamaan sitten Power Platformin kautta sitä hyväksymiskiertoa uudelle masterdatatietueelle. Ja tässä kyseisessä demossa prosessitarpeena on siis luoda uusi kirjanpidon tili, ja mieluummin siten, että se käyttäjä tekee kaiken siellä Finance and Operations toiminnanohjausjärjestelmän sisällä. He haluaa, kun he luovat sen tilin, että se hyväksytetään käyttäjällä, ja sen jälkeen, kun se käyttäjä on hyväksynyt sen, niin se tili saadaan automaattisesti luotua järjestelmään. Eli prosessi menee silleen, että käyttäjä avaa tilikartan D365, toteaa, että hei, hänen tiliä ei löydykään sieltä, ja hän tekee uuden pyynnön uudesta tilistä siihen järjestelmän sisälle. Hyväksyjä saa viestin siitä, että hei, tämmöinen tili on hyväksyttävissä, ja hän voi hyväksyä sen suoraan sähköpostistaan, ja kun hän on sen hyväksynyt, niin se tili luodaan automaattisesti D365. Ja sen jälkeen se pyynnön luoja saa tiedon siitä hyväksynnästä ja voi jatkaa sit työtehtävien edistämistä. Ja mä hyppään Dynamicsin sisään. Eli tämä on D365 Finance and Operations. Ja mä lähden täältä vasemman reunan palkeista etenemään kohti tilikarttaa. Ja kun mä klikkaan sitä, niin mä saan auki tämän järjestelmän tilikartan. Ja sanotaan, että mun keissi on semmoinen, että mä haluaisin luoda uuden päivärahatilin. Eli mulla on kotimaan päivärahalle tili olemassa ja mä haluaisin tehdä ulkomaan päivärahalle oman kirjanpidon tilin. Kun mä klikkaan tätä oikeasti yläreunassa, niin täällä on tämmöinen Power Apps-nappi, josta mä saan aktivoitua tietyn Power Appsin, eli luo uusi kirjanpidon tili. On se appi, minkä mä haluan avata. Se aukeaa tähän reunaan. Samalla kun me ollaan edelleen täällä järjestelmän sisällä ja mä näen tältä taustalta, että mikä se oli se päivärahatili, josta mä halusin tehdä tietyllä tavalla vähän niin kuin kopion. Eli mä otan ton numeron samasta sarjasta, annan sille nimen ja valitten vielä tyypin, että tämä on nyt Profit and Loss -tyyppinen tili. Sitten mä klikkaan, että lähetä hyväksyttäväksi. Se kertoo mulle, että hei, tilisi on nyt laitettu eteenpäin ja käyttäjä voi sulkea tämän Power Appin ja jatkaa työskentelyä täällä Dynamicsissa, kunnes hän saa tiedon sitten, että se on tehty. Nyt mä oon itse pyynnön tekijä ja hyväksyjä, joten kun mä menen mun sähköpostiin, niin mä näen, että mulle on tullut viesti. Uusi kirjanpidon tili
on tullut hyväksyttäväksi ja tässä on sen tiedot, eli tuohon tilikarttaan tuollaisella numerolla ja nimellä ja tyyppikin näkyy. Ja jos totean, että ei vitsi, tämä on ihan ok, sanon approve, mä voisin antaa jonkun kommentin tässä, miksi mä hyväksyn tai miksi tämä on ok, ehkä enemmänkin tuohon, että jos mä sanoisin, että react, niin tällä kommentilla olisi väliä. Nyt kun mä klikkaan submit, niin se tarkoittaa, että tämä tili on hyväksytty ja se lähtee pyörimään siellä taustalla ja generoimaan sen tilin sinne Dynamicsin sisään. Ja hyvä huomata, että mä käytän tässä mun esimerkissä sitä Power Automatea hyväksi. Nyt se pyynnöntekijä sai tiedon, että hei, tilisi on luotu ja, tai hyväksytty ja luotu jo D365. Ja nyt kun mä palaan takaisin tänne D365, voin hakea samalla päivää sanalla, niin mä näen, että hei, täällä on se mun päivärahatti valmiina. Ja kun me tehdään tämmöisiä Dynamicsin sisälle upotettuja power-appeja, niin me voidaan käyttöoikeuksissa ottaa näitä nappeja pois käytöstä ja kuitenkin sen järjestelmän sisällä tehdä ne toiminnallisuudet. Mä olin tähän kuvaan nostanut vielä näitä työkaluja, mitä mä käytän näissä mun demoissa, eli tämä violetti palkkikuvaa power-appsia, sininen on se Power Automate. Eli täällä oli taustalla se hyväksyntäkierto automatisoituna. Sitten mä oon Dynamicsissa sisällä ja mä tietenkin käytän konnektoreita. Noi konnektorit on tosi vahvasti käytössä jokaisessa mun demossa. Sitten jos katsotaan toista esimerkkiä. Usein puhutaan, että nämä Canvas-appit erityisesti on tehtävä- tai roolipohjaisia power-appseja. Ja niin on myös näissä meidän esimerkkeissä koitettu tehdä, että me tehdään yhdellä appillä jotain tiettyä tehtävää tai se on suunnattu tietylle roolille, jolloin se appi pysyy suhteellisen kevyenä, sitä on helppo ylläpitää ja erityisesti sen käyttöoikeuksia on helpompi hallita, kun se sama appi ei sisällä kymmenien erilaisten roolien erilaisia tehtäviä. Tämä seuraava tehtäväpohjainen Power Apps on itse asiassa ihan EFIMAn tuotantoympäristöstä, eli prosessitarpeena voidaan sanoa, että EFIM on kasvanut viime vuosina tosi paljon ja meillä on tällä hetkellä yli 200 työntekijää, niin HR on enää aika mahdotonta tietää, että missä sijainnissa meidän työntekijät osallistuu kuukausi-infoon ja ylipäätään osallistuvatko he. Ja ihan kustannusnäkökulmasta on tehty nyt Power App, jolla pyydetään, että työntekijät ilmoittavat ennen kuukausi-infoa, missä sijainnissa aikovat osallistua vai osallistuvatko ollenkaan. Ja tällä hallitaan sitä, että osataan tehdä oikeat tilavaraukset ja tarjoilut sit näihin eri sijainteihin. Ja tällä appillä voi siis työntekijä ilmoittautua siihen kuukausi-infoon halutussa sijainnissa. Hän voi tarkistaa, että hei, onko hän jo ilmoittautunut ja mihin hän oli ilmoittautunut, ja tarvittaessa sit myös vielä päivittää sitä ilmoittautumistietoa ennen tapahtumaa. Taas tuosta oikean reunan palkista, niin Power Apps on käytössä, Flow on käytössä. Sitten me tallennetaan SharePointiin nämä tiedot, eli täällä on nyt sitten tietovarastona niin sanotusti SharePointti. Ja koska kyse on tehty HR varten, niin tietenkin me ollaan vielä rakennettu Power BI-raportti, jolla HR pystyy sitten katsomaan, että missä sijainnissa porukkaa on tullut. Ja siellä on visuaalisesti sitten kuvattu, että paljonko on henkilöitä missäkin sijainnissa. Aino, jaat sä sun jotain sovellusta vai? Me nähdään täällä vain toi PowerPointti tällä hetkellä. Joo, nyt mä näytän vielä PowerPointtia. Okei, selvä, joo. Joo. Mutta hypätään seuraavaksi itse sovellukseen. Eli ilmoittaudu kuukausinfo. Näkyykö nyt sovellus? Hyvin näkyy, oikein söpöt värit. Yes, eli ihan hyvä pointti, että näissä Canvas-appeissa, kun ideahan on se, että sä lähdet vähän niin kuin tyhjältä PowerPoint-slaidilta tai semmoiselta kanvakselta liikkeelle, eli sä saat itse valita, miltä se näyttää, niin mä oon ehkä näihin demoihin ja meidän omiin appeihin koittanutkin tämmöistä niin kuin visuaalista ilmettä tuoda näkyviin, ja aina brändin värit tietenkin on mahdollista saada. Mutta tämä on nyt siis ilmoittanut kuukausi-info-appi meidän tuotannosta, ja idea on siis se, että käyttäjä voi valita täältä, että mihinkä kuukausi-infoon hän haluaa ilmoittautua. Ja seuraava meillä on huhtikuussa,
Ja nyt mä voisin sitten kertoa, että mihin mä, missä sijainnissa, ja todennäköisesti epäilen, että etänä se on vielä huhtikuun lopussa, niin mä valitsen sen, ja sitten mä vaan klikkaan, että ok. Jolloin se sanoo, että hei, kiitos, että ilmoittauduit, ja sitten tämmöinen listavalikko ohjaa sinne niin kuin dataan. Mä voin mennä katsoa, että missä mä oon ollut aikaisempina kertoina, ja sitten jos mä myöhemmin tulen lopputulokseen, että se järjestetäänkin toimistolla, niin mä voin käydä täältä päivittämässä, että hei, mä haluankin osallistua Tampereen toimistolla, jolloin se päivittää sen sijaintiin. Ja tämä on siis SharePoint-lista, ja tähän näkymään mä oon rajannut, että mä näen ainoastaan vaan sen kirjautuneen käyttäjän tiedot. Hyvin simppeli ja yhteen tehtävään tarkoitettu, mutta toimii erittäin hyvin siinä tehtävässä. Laittakaa vaan kysymyksiä, jos tulee näihin appeihin liittyen, niin mä koitan seurata tuota keskustelupalstaa samalla. Mun kolmas Canvas-appi-demo liittyy nyt tuohon CDS:ään. Eli tuossa Veskon esityksessäkin puhuttiin sitä, että se toimii erityisen hyvin tietovarastona, mihin sä voit tallentaa tietoa, ja jokaisella organisaatiolla on ihan varmasti paljon Exceleitä, missä sitä tietoa säilytetään ja muokataan, niin me ollaan myös nähty, että CDS on ihan validi vaihtoehto tuoda se Excelissä oleva tieto tänne, jolloin sä saat sitten kaikki tietoturva-asiat ja roolipohjaisuudet siihen, eli sä pystyt kertomaan, että kuka saa muokata mitäkin tietoa, sä pystyt käyttämään Model-driven-appia, eli kun me puhutaan Power Appseista, niin meillä on Canvas-appeja, jotka on tämmöisiä PowerPoint-Canvasin näköisiä appeja, mutta se Model-driven-appi on nyt tulee just sieltä Dynamics-tuotteiden puolelta, ja se erityisesti toimii silloin, kun se on se data, joka on se tärkeä juttu, eli Model-driven appin voi rakentaa, kun CDS-tietokanta on ensin rakennettu ja se tieto on mallinnettu sinne. Niin tämä seuraava esimerkki menee sille puolelle, eli me ollaan tallennettu se meidän Exceli CDS-tietokantaan ja rakennettu sen päälle sit Canvas-appi, jonka avulla voidaan käyttää sitä CDS-tietokanttaa hyödyksi ja tarvittaessa sitten vaikka päivittää sitäkin. Ja tämä mun prosessitarve on siis vuokralaskuri, jonka avulla siis lasketaan vuokrasopimusten liitteeksi tulevia vuokralaskelmia. Ja se sovellus hakee sieltä CDS-tietokannasta sen vuokrattavan kohteen erilaisia muuttujia. Ja tässä sovelluksessa, kun sä avaat sen, niin se laskee sulle ensimmäisen version siitä vuokralaskelmasta oletusarvojen perusteella. Ja aina se käyttäjä voi muuttaa tätä laskelmaa. Tämä sovellus sisältää versionhallinnan, eli niitä käyttäjän muuttamia laskelmia voi tallentaa ja katsella myöhemmin. Sä voit lähettää sen sähköpostilla kaverille tiedoksi tai tarkistettavaksi ennen kuin se sitten oikeasti menee sinne vuokrasopimuksen liitteeksi, ja tosiaan PDF-versiona, jolloin se on jo siinä muodossa, missä sitä voi sitten jatkojalostaa. Ja sovellus on tietenkin käytettävissä ajasta ja paikasta riippumatta. Hypätään katsoa, miltä meidän vuokralaskuri näyttää. Tässä on sen pääsivu, ja tähän pääsivulla on tuotu kaksi eri toiminnallisuutta, mitä tässä demoversiossa tällä voi tällä hetkellä tehdä. Eli ensimmäinen on, että lähdetään laskemaan sitä vuokralaskelmaa. Kun mä klikkaan sitä, niin mä näen, minkälaisia kohteita täällä mun tietokannassa on. Ja mä voin halutessani näitä sitten suodattaa. Eli jos mä kirjoitan tähän vaikka alavieska, niin se hetki aikaa miettii, ja sitten se tuo näkyviin siihen kriteeriin toimivat tai pätevät kohteet. Ja aina mä voin sitä sitten ottaa pois, jolloin se palauttaa tietenkin näkyviin sitten niitä muita. Kun mä valitsen alavieskan, niin se hakee mulle nyt sieltä CDS-tietokannasta tähän kohteeseen liittyvät arvot, ja nämä voisi tulla useasta entiteetistä, eli tässä laskelmalla sä voit kerätä sitä dataa useasta entiteetistä yhteen näkymään. Ja alapuolella näkyy kokonaisvuokra kuukaudessa neliöä kohden, kuukausivuokra ja mikä olisi vuosivuokra, ja kun mä täällä on tämmöisiä prosentteja, niin muutan näitä, että sanotaan, että toi on 13%, riskilisä on 5%, niin noi summat muuttuu tuossa alapuolella. Eli
heti, kun mä muutan lukuja, niin se muuttaa noita alapuolella olevia summia. Jos tämä on mun mielestä nyt ok, niin mä voin tallentaa sen. Mä klikkaan tuosta tallenna. Voin antaa kommentin sille ja tuosta mä näen tuommoisen automaattisesti generoidun versionumeron, mikä tästä tulee. Sen lisäksi mä voin lähettää sen sähköpostilla. Eli mä klikkaan tuosta. Ensimmäisenä valitsen, että kenelle se lähetetään. Sitten annan jonkun leipätekstin sinne. Yes, ja sitten vaan lähetä. Käydään tässä välissä katsoa, miltä se tallennettu laskelma näyttää. Eli mulla on yksi tietokanta tuossa, missä mä haen niitä laskelmaan pohjaksi kuuluvia muuttujia, ja tämä on oma tietokantansa sitten siellä CDS:ssä, mihin nämä menee nämä tallennetut laskelmat. Ja kun mä täältä nyt haen sitä alavieskaa, niin mä näen kaikki alavieskan tallennetut versiot, ja tuosta mä näen, että 19. päivä oli tämä äsken tallennettu versio, niin nyt se taas generoi sieltä CDS:stä ne tiedot tähän päälle. Ja tietenkin, miten tätä lähdettäisiin jatkojalostamaan, niin tänne varmasti tehtäisiin kynää, että tätä pääsee muokkaamaan ja tekemään seuraavaa versio sitten tästä. Jos me palataan tuonne sähköpostiin katsomaan, niin mulle on tullut nyt sähköposti siitä, että hei, onko vuokralaskelma ok ja linkki PDF-tiedostoon. Ja kun mä klikkaan sitä, niin me nähdään, että miltä se PDF-tiedosto näyttää. Tuonne on tullut kysymys, että kuinka CDS näkyy tässä demossa taustalla. Eli CDS on meillä tietovarastona, mihin tämä tieto on tallennettu tällä hetkellä. Eli täällä itse appissähän se ei eroa kauheasti, että onko se niin kuin vaikka SharePoint, missä se tieto on, vai onko se CDS, vaan se on siellä upotettuna sisään. Ja tosiaan tässä demo-appissa käytettiin edelleen Power Appsia ja Flowta. Sitten me tallennettiin CDS:ään ne tiedot ja se PDF-generointi hoidettiin OneDriven ilmaisilla konvertereilla, että me saatiin toi sähköpostin liitteeksi tuleva PDF. Siinä oli mun Canvas-demot. Siirrytään sit seuraavaksi sinne ModeDrivenin puolelle, mistä mainitsinkin. Eli ModeDriven appeja voi rakentaa, kun ensin on tehnyt sen tiedon mallinnuksen sinne CDS:n päähän. Eli rakentanut ne entiteetit ja kertonut, että minkälaisia kenttejä niissä entiteeteissä on, jolloin sit sä voit rakentaa niiden entiteettien päälle sovelluksia ModeDriven appin avulla. Ja se on tämmöistä komponenttiperusteista rakennusta, eli siinä sä et voi siihen visuaaliseen ilmeeseen niinkään vaikuttaa, vaan enemmänkin valita komponentteja, minkälaisia toiminnallisuuksia sä sinne haluat. Tämä mun esimerkki on tämmöinen organisaation sisäinen tikettijärjestelmä, joka itse asiassa pohjautuu Efiman omaan Efima Layer-tuotekehitykseen, eli me käytetään sielläkin Power Appeja ja tämmöistä ModeDriven Appia hallinnoimassa niitä kehitystikettejä. Mä oon napannut kopion nyt siitä, ja tää on yksi versio, ja tää on itse asiassa vielä nyt yleistetty, eli tänne voi kerätä kaiken näköisiä tikettejä sisään. Eli prosessitarve on, että organisaatiossa on useita erilaisia tarpeita tikettijärjestelmälle tai useammalle, ja tällä esimerkillä kerätään siis kaiken tyyppisiä tukipyyntöjä yhdellä sovelluksella, ja tässä on nyt vähän laajemmin kuvattu, mitä tämä kaikki voi tehdä. Mä näytän nyt vaan itse sitä ModeDriven appia, mutta idea on se, että kun käyttäjät syöttää niitä tukipyyntöjä yhden käyttöliittymän kautta, mikä on siis yleensä semmoinen Canvas-appi, hän valitsee siitä, että minkä tyyppistä tiketistä on kyse. Se tukipyyntö lähtee ensivasteelle, joka validoi sen tiketin, ja siihen voidaan automaattisesti myös tehdä semmoista ohjausta, että riippuen minkälainen se tiketti on, niin se menisi tietylle henkilölle validoitavaksi. Kun se tiketti on hyväksytty käsittelyyn,
ja ensivaste on ohjannut sen tietylle henkilölle, niin tämä tekijä saa tietenkin pyynnön siitä, että hänelle on tullut tukitiketti. He voi käsitellä sitä ja tallentaa kommentteja ja keskustelua sinne tukitiketin taaksekin. Ja kun se hyväksytään, niin pyynnön tekijä saa siitä sitten kuittauksen. Ja tässä tosiaan käytössä on nyt Power Apps, eli Modedriven appi. Flowta on automatisoimassa noita pyyntöjä ja viestejä, mitä sieltä lähtee. Ja sitten on CDS-tietokantana, mikä oli siis vaatimus näille Modedriven appeille. Tässä on meidän pääsivu. Mä oon aikafreimin laittanut tuonne elokuulle, jotta me nähdään vähän enemmän tikettejä. Eli elokuulta tähän tämän kuun loppuun asti. Ja me nähdään nyt, että minkälaisia tikettejä meillä on tuossa aikavälissä tullut. Niistä on 9 vielä käsittelyssä, 5 on jo suljettu, 1 uusi ja 1 jo holdissa. Ja sitten suurin osa on tämmöisiä incident-tyyppisiä tikettejä. Ja tietenkin nämä kaikki kentät ja niiden arvot on täysin itse luotuja, eli niihin voi vaikuttaa, minkä tyyppisiä tikettejä vaikka sieltä tulee. Sitten tästä alapuolelta näkee tälleen niin kuin statuksen mukaan, että mitä ne tiketit on, ja tästä pikkuväkäisestä voi katsoa, että kuka sen on tehnyt ja milloin se on tehty. Sen lisäksi mä voin täältä vaihtaa tätä dashboardia, eli mä voin katsoa, että hei, näytä mulle analytiikkaa kaikista tiketeistä, jolloin mä näen niin kuin ilman nyt mitään päivämäärän rajausta kaikista näistä tiketeistä, mitä siellä meidän CDS-tietokannassa on. Ja mä näen, että toukokuusta alkaen on tullut tikettejä sisään, 15 niistä on jo suljettu ja 10 oli tosiaan auki kaikista. Ja mä voin käyttää näitä Modedrivenin omia sartteja hyödyksi myös sille, että mä voin klikata, että no hei, näytä vai sarttina esimerkiksi vaikka, että minkä tyyppisiä ne ainolle osoitetut tiketit on, jolloin nähdään, että no Finance and Operations on eniten ja Officeakin näköjään jonkin verran. Mä palaan takaisin sinne mun etusivulle. Täältä mä voin siis vaikuttaa tuohon aikaväliin, jolloin mä sitten saan vähän enemmän. Ja nyt mä voin tästä keskeltä vaan klikata sitä tikettiä, mitä mä haluan mennä katsoa. Nyt me poraudutaan formille, joka on taas ihan täysin itse rakennettavissa sen kenttien mukaan, mitä haluaa näyttää tässä kohdin, kun klikkaa tuosta. Ja täältä me nähdään näitä tyypityksiä, vähän tekstejä, kuka sen on hyväksynyt, liittyykö siihen vaikka joku Jira-tiketti. Ja sitten tärkein on tämmöinen niinku sisäinen prosessi flow, jonka avulla näiden tikettien käsittelijät voi vähän tyypittää, että hei, tämä odottaa vielä sitä, että joku lähtee tekemään jotain. Ja kun Toni, jolle tämä tiketti on annettu, lähtee edistämään tätä, niin hän päivittää tänne, että hei, mä oon ottanut sen nyt käyttöön, jolloin se hyppää prosessissa seuraavaan. Ja sitten täältä Activityn kautta tänne voi tehdä useampia erilaisia välilehtiä, jakaa vaikka vähän tiedon perusteella ja tänne on vähän tämmöistä timelinea myös laitettu, että voi käydä heittämään kommenttia, hei, että tämä on nyt kiireellinen, voisitko jo katsoa pian. Sen lisäksi me voidaan mennä katsomaan tämmöisiä näkymiä ja ihan tälleen valita, mitä kaikkia sarakkeita me nähdään täällä. Ja jos mä vaikka katson kaikkia tikettejä, niin mä voin sitten aina sanoa, että hei, mä haluan ottaa nämä kaikki nyt Exceliin, jolloin se aukeaa sitten tähän suhteellisen ripeästi. Yes, tämä oli esimerkki siis Modedriven appista, joka on tehty aika nopeasti. Eli ihan tyhjältä pöydältä sen datan perusteella rakennettu vaan, jotta me nähdään semmoiset tietyt asiat. Tähän ei ole mennyt montaa päivää, eli hyvä esimerkki siitä, että ei tarvi olla semmoista kehityskokemusta tai niin kuin kokemusta edes paljon näistä Modedriven appeista, kun pystyy näin komponenttipohjaisesti rakentamaan nopeasti itselleen tuollaisen tikettijärjestelmän. Yes. Tässä oli mun Power Appseihin liittyvät demot, ja seuraavaksi hypätään Flown puolelle. Ja kuten tuossa sanoin alussa, niin teen tämmöisen live Flown. Mun prosessitarve on lähettää teille kaikille, jotka olette olleet mukana tänään, palautekysely Flown avulla, jolloin mä lähden rakentamaan ihan uutta flowta täältä järjestelmän kautta. Ja mulla on siis taustatietona teidän kaikkien etunimi, sukunimi ja sähköposti. Ja
ja mä käytän tätä hyödykseni. Tämä on siis tallennettu OneDriveen, jolloin mä pääsen tähän nyt pilven kautta sitten kiinni, vaikka nyt avasinkin tämän Exceliin, niin tämä löytyy siis tallennettua pilveen ja käytettävissä sen avulla. Kun mä lähden liikkeelle, niin mä oon täällä flow.microsoft.com-sivustolla ja lähden luomaan uutta flowta. Ja mä teen tämmöisen instant-tyyppisen flown, joka tarkoittaa sitä, että mä itse aktivoin sen painamalla, että hei, ajan nyt. Eli tämä ei aktivoidu mistään niin kuin johonkin tietoon perustuen, vaan tämä on manuaalisesti aktivoitavissa. Annan sille nimen. Sitten mä luon sen. Yes. Eli jokainen flow lähtee liikkeelle aina triggeristä. Ja mun triggeri on nyt se, että käyttäjä siis painaa, että hei, aja tämä flow. Sittenhän seuraava steppi, joka on se, että me haetaan ne sähköpostiosoitteet, kenelle me lähetetään tämä flow. Ja mä lähden liikkeelle siitä, että ne on Excelissä. Mä valitsen tämän business, Excel Online Business. Ja haen täältä, että hei, listaa rivit tietystä taulusta. Sitten se kysyy, että missä se fyysisesti sijaitsee. Mä sanon, että se on OneDriveissa. Ja nyt mä haen sitten sen itse failin. Hän on tuommoisessa kansiossa ja tuommoisella nimellä. Ja lopuksi vielä kerron, että mikä se taulukko on siellä Excelin sisällä. Eli siellä voi olla monta taulukkoa. Ja tässä mä nyt kerron, että mitä mä käytän hyödykseni. Yes. Eli nyt me ollaan haettu meidän osallistujat. Seuraavaksi mä teen uuden stepin, jossa mä kerron, että mitä mä teen niillä osallistujilla. Eli mä haluan lähettää teille sähköpostia. Kirjoitan tuon e-mail ja sitten mä valitsen täältä send an email. Ja tämä on versio 2. Ja tämä versio 2 on siksi vähän parempi, eli täällä voi sitten vähän tälleen muotoilla sitä tekstiä, mitä se sähköpostilla lähettää. Ensimmäisenä valitaan, että kenelle me se lähetetään. Mä klikkaan tuossa tuommoinen Advanced Mode, klikkaan sitä, jolloin mä saan nyt näkyviin tämmöisiä dynaamisia palikoita. Ja tämän meidän edellisen laatikon nimi oli List Rows, niin me käytetään sitä hyödyksi. Eli mä haluan tuosta laatikosta hakea sen sähköpostikentän, jolloin tämä nyt tietää jo, että kun mä haluan sähköpostia eteen, niin se osaa tulkita sieltä mun Excelistä, että no hei, tämä kenttä on semmoinen. Mutta jos se nyt ei olisi, mä voisin sanoa tuosta, että näytä enemmän ja valita jonkun muunkin. Mä valitsen sen e-mailin. Huomasitte, että tänne tuli uusi laatikko, eli se tunnisti, että siellä on hei monta riviä, jolloin se automaattisesti generoi meille, että hei, toteuta tämä toiminto, mitä mä olin tekemässä jokaiselle riville, mikä siellä mun Excelin taulukossa on. Eli lähetetään e-mail. Sitten mulla on tämmöisessä OneNoteissa tämä itse teksti, mitä mä haluan lähettää, niin mä käyn nyt kopioimassa täältä vähän, nopeutan tätä toimintaa. Eli mikä on sen sähköpostin otsikko ja sitten mitä me halutaan siinä sähköpostissa sanoa. Eli ihan tälleen puhtaasti copypastella pastasin nämä tekstit tänne. Mä oon kirjoittanut caps lockilla tänne etunimi, eli mä halusin vähän personoida tätä tekstiä. Siten, että tässä lukisi kiitos ja sitten sen vastaanottajan etunimi. Eli nyt mä taas haen sitten näitä dynaamisia laatikoita täältä ja valitsen täältä first namein. Siinä mun taulukossa first nameissä oli siis etunimi. Eli kiitos ja etunimi, kun osallistuit webinaariin. Sitten mä haluan ehkä pikkasen muotoilla, että mä tykkäisin, että tuossa olisi vähän alaviivaa. Laitetaan sama myös tänne. Joo, sehän alkaa näyttää ihan hyvältä. Kun mä oon tyytyväinen mun sähköpostiin, mitä mä haluan lähettää, niin sit mä klikkaan save, jolloin se tallentaa tämän mun flown. Jes, sit mä palaan takaisin. Ja nyt mä voin sit ajaa tämän flown. Mä voisin voinut tuossa edellisessä näkymässäkin sitä testata, mutta mä tuun mieluummin tänne ajamaan sen, niin mä näen, että miten se pyörii. Ja tuosta mä klikkaan run, niin se lähtee ajamaan, hakee tuolta Excelistä ne tiedot ja käyttää Outlookia hyödyksen. Eli nämä on nyt niitä konnektoreita. Eli mä otin Excel Onlinein yhteyttä ja nyt mä otin Outlookinkin yhteyttä. Ja sitten vielä kerran run.
Nyt mä näen, kun se alkaa tuossa pyörimään. 11 sekuntia jo pyörinyt. Pitäisi alkaa pikkuhiljaa kilahtelemaan sähköpostia. Eli se, siinä järjestyksessä, kun te olitte siinä Excelissä, niin lähettää nyt niitä sähköposteja. Sä oot aina mun sankari, live-demoja. Sä oot mun sankari, niin. Jes, ja sit se sanoo, että hei, kaikille lähti. Ja nyt, koska tää mun konnektori on tehty mun sähköpostilla, mä oon kirjautuneena tuohon sisään, niin ne tulee mun sähköpostista teille kaikille. Ja itse asiassa ne näkyy mun lähetetyissä viesteissäkin, kenelle kaikille mä lähetin tämän viestin. Eli mun Outlookista pystyy nyt sitten myös niin kuin tulkitsemaan, että kenelle kaikille se meni. Ja nyt jos teillä on jotain poissaoloa viestejä, niin alkaa kilahtelemaan mun sähköpostissa sitten. Jes, hei, tässä oli mun demot. Haluatko Kaitsu vielä sanoa loppusanat? Meillä on vielä 3 minuuttia aikaakin. Kiitos Aino. Meillä on tuosta Living on the Edge, aina kun tekee live-demoa, niin kuin Vesku tuossa jo kommentoikin. Kalvot, mitä mä ja Vesku käytiin läpi, niin lähetetään teille jälkikäteen sähköpostilla. Ja nyt jos vielä tulee kysymyksiä mieleen, niin heitelkää vaan joko ihan ääneen puhuen tai sitten tuohon keskusteluboksiin. Me tullaan mielellään kertomaan lisää näistä PowerUpsin ja siihen linkittyvien teknologioiden mahdollisuuksista. Siellä on lähes rajattomat mahdollisuudet tehdä kaikkea, niin kuin Vesku tuossa kirjoitti tuohon keskusteluosioon, niin hyvinkin kevyellä voi lähteä liikkeelle, kokeilla jotain ja siitä sitten laajentaa kauemmaksi ja yhä monimutkaisempiin sovelluksiin. Mutta huikeat mahdollisuudet. Kiitos myös mun puolesta. Oli sekä järjestävällä seuraalle että loistavia kysymyksiä. Niin mä laitan siihen jonkun verran linkkejä, niin ottakaa niitä talteen. Ja olkaa yhteydessä Kaitsun porukoihin. Sieltä löytyy aivan maailmantason osaamista näiden juttujen suhteen. Hyvää päivää jatkuu mun puolesta kaikille. Yes, kiitos kaikille. Moikka. Kiitos.